Oho. Terve, Jutta. Mikä yllätys? Hei, mitä kuuluu? Hyvä. Miksi sinä olet jo Helsingissä? No, kurssi alkaa heti syyskuussa. Minä haluan ensin olla täällä aivan rauhassa. Ja muuten, minä en asu enää Mannerheimin tiellä. Missä sinä nyt asut? Nyt minä asun Huvilakadulla. Huvilakadulla? Sinä asut taas melkein keskustassa. Niin asun. Ahaa, sinä olet vähän kateellinen. En ole. Minä olen hyvin kateellinen. Minä asun vielä samassa paikassa siellä Vantaalla. Minä en ymmärrä. Miksi sinä et ole tyytyväinen? Se on iso ja kaunis asunto. Niin on, mutta se on aivan liian kaukana. No, minä olen hyvin tyytyväinen. Tässä kortissa on uusi osoite ja puhelinnumero ja myös sähköpostiosoite. Kiitos. Kiva kortti. Joo. Se on oikein kätevä. Huvilakatu 15, B3. Missä se oikein on? Se on tässä aika lähellä, Eirassa. Sitten se asunto on varmasti kallis. No, se ei ole kovin kallis, koska se on väliaikainen asunto. Sinä olet onnen, Pekka. Niin olen. Voi kamala. Kello on jo paljon. Kauppa on jo kiinni. Tunnelissa kaupat ovat vielä auki. Hyvä. Jääkaappi on melkein tyhjä. Minäkin käyn vielä kaupassa. Ai, kiva. Sitten me menemme yhdessä. Mitä kuuluu? Hyvä. Nyt minä asun Huvilakadulla. Minä en asu enää Mannerheimin tiellä. Sinä olet vähän kateellinen. Miksi sinä et ole tyytyväinen? Kauppa on jo kiinni. Tunnelissa kaupat ovat vielä auki. Tavataan taas.